Oli tässä mielellä semmonen juttu, kun Timppa sanoi mulle, mä sanoin, että mä haluan breikin. Sanoin, että mä sanoin, paljon tuli teippiä, että Timo sanoi, no pari minuuttia. Mä sanoin, no kyllä mä nyt taas sen breikin. Sitten sanoin, et sä mitään breikki. Sitten mä sanoin, kyllä nyt kaikki, you know, taas, you know, haupaat, jos mä sanon sulle make-up, you know, like make-up. Niin tuli vaan siitä mieleen, kun mun siskon kanssa me otettiin valokuvia. Tässä on pari-kolme päivää sitten ja you know, haluttiin ottaa semmoisia valokuvia. Ja you know, ajateltiin, no, hän pisti make-upia päälle ja mä sanoin, no, anna mulle vähän sitä powderia. You know, sä tiedät, muuvistaa, kun ne, you know, the lights are on ja the face is shiny ja whatever. What do you do? You say, pistä vähän sitä powderia, so you look better on camera. So me tehtiin sitä. Ensin mä tein mun sisko ja se teki mut. Ja siis me ruvettiin ottaa kuvia itsestämme with a selfie. Niin kuin Tiina on siinä edessä ja minä selfie, 30 selfies. Ja tiedätkö mitä, niistä tuli helvetin hienoja. Niin hienoja, actually Tiina meinaa freimata pari semmoista kuvaa ja antaa äitille ja isälle. Missä te olette meikattuja? Ei me meikattua, mutta sä tiedät semmoinen, joo, ei me mitään. Ettei iho kiille. Hienoa, ettei right, joo. Right. Ja niistä tuli niin helvetin hienoa, niin sen takia mä mainitsin, että you know, niin kuin muistaa se, make up, that's what I'm talking about, right? Okay? Yeah.